Joo, tässä taas. Onko tämä aprillipila? Ranska ja Italia sanoo, että EU-elvytysrahasto, joka piti olla vain ainutkertainen, ne pitää kasvattaa. Koska tämä elvytysrahasto, jota ei ole, joka on vähän jumittunut Saksassakin perustuslakituomioistuimeen, niin tämä ei riitä kuin tähän koronaviruksen ensimmäiseen kierrokseen. Joten tämä toinen ja kolmas aalto, mikä on näistä taudeista nousemassa, niin se pitää jollain kattaa tässä vaiheessa, että rahaa lisää tarvitaan. Eli onko tässä joku yllättynyt? Ehkä tämä on oikeasti aprillipila. Tosin tämä uutinen on kyllä edelliseltä päivältä, että ehkä tämä on oikeasti tosi sinänsä. Mutta oikeasti tätä ajaa niin kuin nyt Ranskan ja Italian niin kuin johtajat tässä vaiheessa. Ja ne on kai ihan vakavissaan tässä vaiheessa. Rahaa tarvitaan lisää. Veronmaksajilta emme voi ottaa, koska ne suuttuu, jos me nostetaan verotusta liikaa. Joten täytyy keksiä jostain muualta lisää veronmaksajia. Tietysti Pohjoisesta ja Saksasta tai muuta. Tai sitten vaan niin kuin oikeasti printataan sitä rahaa. Niin kuin Italian uusi johtaja, pääministerihän on se Super Mario, joka löysi loputtomasti kultakolikkoja. Ja sitten pelasti euroon tällä ja kehutaan kuulemma maailman parhaaksi keskuspankkiiriksi sen takia sinänsä. Rahalla printtaamalla pääsee jatkoon niin kuin pitkälle poliittisesti. Sehän on nyt Italian johtaja, että ihan siinä taputuksen arvoinen sinänsä tässä vaiheessa. Mutta elvytysrahasto, kun piti olla nopeasti siellä rahanjakoon, mutta ei ihan tullutkaan sinänsä, koska tämä pitää olla yksimielinen päätös. Ja se vie nyt vähän aikaa, kato, kun perustuslaki on joissain maissa tullut oikeasti vähän tukkeeksi sinänsä. Suomessa ei nytkään niin pahasti, mutta Saksassa perustuslakituomioistuin vähän ainakin joutuu väittelemään asiasta, tai esittää ainakin sinänsä, että mutta kyllä ne varmaan keksii sopivat sananmuodot, joilla kierretään tätä lakia. Siinähän poliitikot on tosi loistavia. Älä ikinä epäile, ettei ne tekisi töitä, ettei lakeja, pykäliä ja määräyksiä pystytä kiertämään. Tai suoraan sanottuna rikkomaan, jos sieltä näyttää tilanne siltä. Ja sehän tässä on oikeasti edesty. Ja tässä ollaan nyt huolestaan, miten Eurooppa pärjää, kun Yhdysvallat kuulemma niin kuin on menossa eteenpäin, kun Joe Biden niin kuin siellä printtaa uutta rahaa, että nyt tarvitaan uutta jättimäistä elvytyspakettia, että 1,9 biljoonaa dollaria pistettiin ja nyt kohta sitten taas, että 2,8 biljoonaa lisää, että eihän tämä nyt yhtään lisää inflaatiota, siis rahan arvon vähentymistä, että ei kannata säästää nyt. Nyt ei säästetä yhtään, että rahaa jakoo vaan entisestään. Ja Euroopankin on kai hyvä ottaa tästä esimerkkiä hyvin, että rahaa jakamalla talous saadaan nousuun. Ei sillä, että palveluita tai tuotteita tehdään sinänsä tai koitetaan elää tulojemme mukaan sinänsä ja niin päin pois. Tällähän ei ole mitään merkitystä, ei ole tasan yhtään merkitystä. Joten Euroopassakin, Ranska ja Italia ajaa nyt merkittävästi tätä eteenpäin. Eli velkaa lisää jakoa, paskat perustuslaista ja pistetään sitten, pelastetaan talous ja kansalaisten ja saadaan kansalaisten tuki ja hyväksyntä, kun tuhotaan valuutan arvo. Sillä mennään eteenpäin. Ja hyvältä näyttää. Tässä tulee hieno, hieno matka sinänsä ja kunnon draamaa niin kuin historiankirjoituksiakin. Hyvää aprillipäivää. Tässä kaikki. Jatkuu.